Infografiikka. Mitä se oikein tarkoittaa? No, yksi määritelmä on se, että infografiikka on tiedon visualisointia sillä tavalla, että se tieto on helpommin ja nopeammin omaksuttavissa kuin esimerkiksi tekstimuotoisena. Jos halutaan vielä lyhyempi määritelmä, niin infografiikka on kaunista tietoa. Ja yksi semmoinen perinteinen esimerkki infografiikasta, mikä on ollut käytössä iät ajat, niin on sääkartta. Mietipä, minkälaista olisi lukea oman alueen säätiedotus pelkästään tekstimuotoisena. No miksi meidän sitten pitäisi käyttää infografiikkaa? No, mä voisin tästä yrittää puhua ummat ja lammet ja näyttää esimerkkejä, mutta mä en ikinä pääsisi niin hyvään lopputulokseen kuin eräässä infografiikassa päästään. Eli seuraavaksi laita tämä video pauselle ja mene osoitteeseen bit.ly/jamk005. Ja rullaa sieltä läpi se infograafi, jonka aiheena on siis, että miksi meidän kannattaisi käyttää infograafeja enemmän. Ja tulee sen jälkeen takaisin tähän videoon. Okei, nyt mä uskoisin, että sä oot aika vakuuttunut siitä, että miksi infograafeja pitäisi käyttää, mitkä sen hyödyt on. No seuraavaksi voitaisiin miettiä, että miten me voitaisiin sitten käyttää opetustyössä infograafeja. No se ilmeisin tapahan tietysti se, että me ruvetaan meidän omaa opetusmateriaalia visualisoimaan paremmin, eli viedä niitä enemmän infograafin suuntaan. Mutta se ehkä kaikista herkullisin tapa käyttää opetuksessa infograafeja on se, että annetaan se opiskelijalle tehtäväksi. Eli se infograafi voisi olla osa minkä tahansa oppimistehtävän tuotosta. Eli vaikka siellä väännettäisiin joku raportti tai analyysi, mikä tahansa, tämmöinen tekstimuotoinen tuotos, niin sen lisäksi olisikin tehtävänä tehdä aiheesta infograafi. Ja siinä kun ne opiskelijat sen infograafin tekee, niin he joutuvat tiivistämään sen tiedon, pelkistämään sitä, saattamaan sen visuaaliseen muotoon. Ja mä oon ihan varma, että he oppivat siitä aiheesta vielä enemmän. Ja opettajanakin pystyt hyvin, hyvin nopeasti näkemään, että ovatko he oppineet sen aiheen vai ei. Ja samalla ne opiskelijat oppii siinä myöskin tekemään näyttävää visuaalista esitysaineistoa. Seuraavaksi mä esittelen hyvin lyhykäisesti kahta erilaista online-pohjaista ohjelmistoa, joilla voi tehdä infograafeja. Ja sit kun oot luonut tänne Canvaan tunnuksen, sä tuut tällaisella etusivulla, missä näkyy minun tapauksessa, kun mä oon tätä aikaisemmin käyttänyt, niin kaikki mun designit. Ja tässä on esimerkkinä nyt tämmönen meidän opeopiskelijalle tehty joulutodistus, kaksi eri versiota siitä, niin mä näytän, että miten tollainen syntyy täällä hyvinkin helposti. Eli aloitetaan homma hakemalla sopivaa templatea, eli tuolta Find Templates. Ja näitä alakategorioita on hirvittävä määrä, niin kuin tästä voidaan katsoa. Ja me lähdetään nyt hakemaan tämmöistä tunnustusta Certificates-osastolta. Ja nyt mä muistan jo, että mä oon löytänyt sen tietyn templatein tuolta School-osastolta. Ja tässä nyt näette, matkan varrella on hyvin monenlaista diplomaa täällä tarjolla. Ja tuolla on toi malli, mistä mä oon lähtenyt liikkeelle. Eli klikataan sitä. Ja nyt tuolla oikealla ylhäällä löytyy Edit-vaihtoehto. Ja kaikkien templateien muokkaaminen täällä on just näin yksinkertaista. Eli jos mä aloitan nyt tekstiä tuosta vaihtaa, niin me klikataan sitä. Ja sen jälkeen me päästään saman tien sitä editoimaan. Eli mä voisin nyt tähän laittaa tekstiksi sen Jyväskylän ammatillinen opettajakorkeakoulu. Ja tähän sitten se teksti joulutodistus. Ja tekstin muokkaamisessa ihan samat lainalaisuudet kuin esimerkiksi PowerPointissa, eli voidaan se teksti maalata. Ja täältä ylhäältä löytyy sitten esimerkiksi tekstin väri, tai sen koko, tai fontti. Mutta yleensä näissä templateissa nämä kaikki on jo aika kivasti kohdalla, että niitä ei juuri tarvitse muuttaa. Korkeintaan tuota fontin kokoa. Esimerkiksi tässä voitaisiin vaikka vähän suurentaakin sitä. Noin. Ja sitten näiden objektien vaihtelu. Jos me nyt ajatellaan tätä opettajan todistusta, niin sinnehän nämä kaikki sopii. Mutta jos nyt poistetaan täältä osa ihan esimerkinomaisesti ja lisätään jotain muuta, niin se tapahtuu täältä vasemmalta. Täältä löytyy elementtejä ja täältä nyt sitten toi illustrations. Ja nyt mä voisin ajatella, että sitten vaikka opettaja tarvitsee vähän kompassia. Klikataan sitä. Ja se elementti siirtyy suoraan tähän mun templatein päälle. Ja ihan niin kuin PowerPointissa voidaan sen kokoa skaalata, liikuttaa tai kallistaa sitä toiseen asentoon. Täältä löytyy myöskin haku, mistä me voidaan ihan sanalla hakea. Eli jos mä nyt tänne kirjoitan vaikka school,
Me saadaan school-sanalla tekettyjä valokuvia ja grafiikoita aika mittavat määrät. Eli täällähän osa on sitten maksullisia, niin kuin näkee, mutta myöskin näiden ilmasten osuus on aika huomattava. Ja kurkataan vielä nopeasti tämä vasen reuna. Eli täältä löytyy layoutteja. Sitten on näitä elementtejä, mitä äsken kurkattiin. Täällä vielä sitten eri alaosastoja. Esimerkiksi shapeja voisi katsella täältä. Sitten erilaisia typografiavaihtoehtoja ja taustoja. Ja tänne voi myöskin itse uploadata kuvia. Ja sitten kun se todistus on valmis ja me halutaan se ottaa itselle vaikka tulostusta varten, niin täältä oikealta löytyy download. Ja se tarjoaa sieltä joko JPG:tä, PNG:tä tai PDF:ää. Ja PDF on aika hyvä. Jos nyt printata haluaisin, niin voisi ottaa tosta ja sitten vaan klikataan download. Jos sen haluaa jakaa, niin share-nappulasta löytyy. Eli voidaan kutsua tänne ihmisiä tai sitten esimerkiksi johonkin social media-palveluun. Täällä on Twitter ja Facebook tarjolla. Eli kaiken kaikkiaan aika helppokäyttöinen ohjelma. Jos on PowerPointia tottunut käyttämään, niin osaa tätäkin varmasti käyttää. Löytyy hirvittävä määrä valmiita templeittejä ja ne saa sieltä ulos ihan printtikelpoisena. Ja sen jälkeen kun olet tehnyt tunnukset ja täyttänyt ne vaadittavat tiedot, niin eteen tulee tällainen sivu, jossa on tarjolla erilaisia templeittejä ja valitaan näistä infograafi. Ja se tarjoaa meille tällaista poll statistics infograafipohjaa ja lähdetäänpä nyt muokkaamaan tästä meille oma materiaali. Eli katsotaan vähän, miten voidaan tätä muokata. Ja mulla on nyt tarkoituksena tehdä meidän kansainvälisen opiskelijaoppaan pohjalta infograafi. Ja laitetaan siihen ensimmäisenä otsikko. Nyt otsikko on liian iso, niin ihan tavallisesti niin kun tekstin käsittelyssä maalataan se, ja täältä oikealta löytyy fontin koko. Ja 64 nyt näyttäisi olevan sen kokoinen, että se mahtuu kokonaan tuohon yhdelle riville. Sitten vaihdetaan tämä alaotsikko. Ja näiden elementtien paikkaa voi siirtää ihan klikkaamalla niitä ja raahaamalla. Sitten mä ajattelin, että tähän kaavion tilalle laitetaan noin sisäänottomäärät eri kansainvälisiin koulutusohjelmiin, mitä meillä JAMKissa on. Tätä tekstiä me nyt ei tarvita, eli mä voin valita sen ja painaa delete. Ja kaavion muokkaaminen tapahtuu tuplaklikkaamalla. Ja meille ihan tämmöinen Excelistä tuttu näkymä avautuu tänne oikealle. Ja nyt mä vaihan tänne oikeat tiedot. Eli nyt on nuo koulutusohjelmat tuonne lisätty. Näette, ne on tänne muuttunut. Nyt ruvetaan vaihtamaan näitä lukuja. Ja näettekö, nuo palkit vaihtuu siellä reaaliajassa. Noin. Eli nyt meillä on kaavio siellä olemassa. Ja venytetään kaavio vähän isommaksi, että saadaan nuo kaikki tekstit tänne mahtumaan. Eli ihan tuosta kulmasta otetaan kiinni ja raahataan. Ja toki me haluttaisiin nyt tässä käyttää virallisia JAMKin värejä, eli mäpä käyn hakemassa tänne värit, eli tuolta settings-osastolta päästään vaihtamaan esimerkiksi väriä. Noin. Ja vaihdetaan myöskin tuonne ylös palkkiin JAMKin omat värit. Noin. Ja sitten toisen kohtaanhan meillä oli tulossa semmoinen nosto, International Business, ja siihen liittyvä video, eli ensimmäisenä vaihdetaan otsikko. Edelleen jätetään teksti tollaiseksi. Kaaviota ei tarvita, eli valitaan se ja painetaan delete. Ja nyt videon lisääminen, niin täältä vasemmasta reunasta löytyy tuommoinen Add Media. Ja sieltä YouTube valitaan ja kirjoitetaan sinne JAMK. Ja meillä löytyy sinne sieltä tuommoinen video Studying International Business. Lisätään se ja skaalataan se ikkuna sopivan kokoiseksi. Noin. Ja siinäpä ne olivat tämän infogram.com-ohjelman kaksi erityispiirrettä. Eli joustava kaavioiden muokkaus ihan taulukoiden pohjalta ja sitten videon upottaminen näihin infograafeihin. Muuten täällä tämä grafiikan ja tekstin käsittely on ihan tuttua PowerPointista, eli aika helppoa. Vilkaistaan vielä nopeasti tästä näitä muita ominaisuuksia ja sitten tämän tiedoston tallentaminen ja jakaminen. Eli täältä vasemmalta löytyy erilaisia kaaviovaihtoehtoja.
Täällä on mahdollisuus myöskin lisätä kartta, tosin täällä on vain kaksi ilmaista vaihtoehtoa. Erilaisia asetteluja typografialle, erilaisia valmiita valokuvia sekä grafiikoita, perusmuotoja, sitten tämä median lisääminen eri lähteistä. Ja sitten täällä on mahdollisuus myöskin tuoda ihan Excel-tiedostoja tai noita online Excel-tiedostoja. Tiedosto voi täältä oikealta ylhäältä ladata itselleen. Ja täältä voidaan ylhäältä valita, että ollaanko me käyttämässä sitä verkkokäytössä vai halutaanko me printata se. Ja jakaminen taas tapahtuu täältä Share-painikkeesta. Ja siellä meillä on tarjolla muutamia eri vaihtoehtoja. Nyt kun olet nähnyt, miten nuo infograafiohjelmat toimii, niin ei muuta kuin kokeilemaan. Eli kaiva esille jotain opetusmateriaalia, mikä on nyt sellaisessa Word-tekstitiedostomuodossa. Ja ota semmoista matskua, missä on ehkä jotain numeroita, niin pääsee kokeilemaan noiden kaavioiden sun muiden tekemistä. Eli ei muuta kuin se matsku esiin, ohjelma auki ja lähdet rakentelemaan, hakemaan sieltä sopivaa templateä ja sitten vaan muokkaamaan sen materiaalin tarpeiden mukaan.